Let's learn all the Finnish possible in 8 hours. Huomannut koskaan sitä, mitä silmät näkevät. Mun hölmö sydän, heikostakin tee jo väkevää. Hei, mitä kuuluu? Minä olen Luis, minä olen 25-vuotias, minä olen opettaja, kuitenkin minä olen myös opiskelija. Olemmeko me ystävät ja me puhumme suomea ja espanjaa yhdessä? Miksi minä opiskelen suomea? Koska minä pidän kielestä. Ystäväni eivät ole täällä. Ystäväni ovat siellä. Minä haluan puhua suomea parempi. Minä haluan opiskella enemmän. Miten minä puhun suomea? Näkemiin.